Dodin! Terve vaan terve ja tervetuloa Tech-korpipelin pariin. Tämä pelihän julkistettiin 25. päivä, eli eilen. Eli ihan täysin uusi peli. Mä ostin tämän saman tien kun tää tuli. Tää oli yksi niistä mun toiveista. Tai siis seuratuista. Tää ilmeisesti jonkun tehdastyyppinen peli. Ja tehdastyyppinen peli ainakin mitä noin rullaa noin jutut tossa, niin ehdottomasti kyllä ja juu kiinnostaa tällainen. Katsotaan minkä näköinen peli tästä on. Enter Company Name. Romiksen armeijan. Niin kun laitetaan Romiksen armeija Oy. Osakeyhtiö. Discordissa voi kysellä osakehintoja. Myydään. Okei. Tähän helvettiä mun pitäis niinku nyt sitten. Region USA population 327 miljoonaa. Okei. Rakas kotimaammekin näkyy siellä. Western Europe. Mennään sinne. Totta kai me halutaan lähes Suomeen. Joo. Select West Europe starting region. Kyllä. Welcome to Tech Corp. Welcome. I will help you while you get your ropes managing our company. Let's start by buying the first desk. Okay. Ostetaanpa ensimmäinen basic deski. Missä mun rahat on? Tuolla 40 tonnia. Okei. Okei, näin. Tähän näyttäisi joltain himon kotiin autotallilta, ainakin tuosta ovesta päättely, jos on ovi, mutta se näyttäisi siltä. Okei. Now, hire your first worker. Aha, heti suoraan joku työntekijä. Start recruitment. No, mikäs työntekijä mun niinku pitäisi hakea sitten? Sales Execute, okei, elikkä sellainen, juu, Start Recruitment. Okei, tuot löytyy heti ensimmäinen. Hei, mitä, hei, stop. Eiköhän tää nyt riitä jo. Otetaan joku ihan virun kova. 35, tää on toi vaikka. Näin, kiitoksia, juu. Hei, eiköhän nyt riitä jo. All to employees, mini kick the hiring stuff. Joo, mä oon tai siis ottanut sen jo. Mitä mä voin sitten? Aha, nimitetty näin. Mitä se edes experience sets? Software contract, täytti softa sopimuksia, okei. Okay. Game saveri. Älä iklaa, töitä. Hei, haloo, pitäis mulle vähän töitä, kiitos. Ah, joo, software kontrakti. Open staff recruitment page again, hire programmer and tää päätti programmareita, että tuolta, kyllä. Murmun lähetä eteen. Tästä pelistähän tulee hyvinkin pitkälti mieleen toi. No, mikä se toinen sarja, jonka mä pelailin? Tuo. No. Hirveä blackout. Kuitenkin se mitkä rakentaa nettisivuja. Niin, tulee vähän se mieleen tästä kans samantyyppisesti. Tai samantyyppinen, paitsi tässä näkyy vähän paremmin nää kaikki LED-valoja tollasia. Tässä on ihan pienesti parempi grafiikka, mutta ei mitään. Ihan mukavalta vaikuttaa tää, paitsi tää on Factory ja se on sitten taas se puhtaasti nettisivuja pitää tehdä. Nopeasti kurkkaan sen nimen, eli sehän oli toi. Startup Company, sehän se oli. Hirveä blackout-iski. Joo, tossa olisi
26-vuotias. Tuossa olisi 24-vuotias. Kyllähän me nuori otetaan, eli Jane Smith. Tervetuloa Kumiksarveja Oyn. Näin. Nyt pitää varmaan sillekin laittaa deski. Näin. Ei muuta kuin sinne vaan programmeri näin. Se on ilmeisesti tullut joo, ensimmäinen sopimus. UI-komponentteja. Joo. Deadline 2 kuukautta, payment 67 000. Juu, otetaan toi vastaan. After rushing your program as C, click him to some work. Joo. Hetkinen, tämähän toi ihan puhtaasti. Tää ei niinku paljon ero siitä startup-komponentteja. Tämänkin pitäisi rupea tekemään näitä softia. Tässä on erikseen vielä olemassa jonkunnäköinen factory ilmeisesti. No, tässä pitää tauottaakin jengi. Okay. Halo? You need at least one decorative furniture to employ employee request. Okei, niin aivan puuttuu tota noin paikka, missä jengi voi lepäillä. Okei, näin. Nyt on muuta kuin pitänyt breikkiä. No niin. Eli nyt voidaan jatkaa sitten. Mitäs mun pitäis niinku... Halo, missä mun infot on? Mitä mun pitää tehdä? Joku tuolla. Okei. Elikkä 5 UI-komponenttia ensin tehdään niitä. Nakerit on nyt avoinna, joo, ei kiinnosta. Ensimmäinen tehty, toinen tehty. Toi tulee tauolta automaattisesti takas töihin, nice. Toinen, kolmas tehty, nyt tulee neljäs. Näin. Ja sitten viides, nyt pannaan stoppiin. Näin, sitten no, network-komponentteja 3. Joo, ja mulla meni kai tilimiinuksille justiinsa, kiva homma. Terra Aura 16 kandidaatti, ready to hide. En mä enää tarvi niitä. View, joo, clean, clear, listi tai clean. Ihmisesti mulla on helvetin huono ilmastointi, kun molemmat pyyhkii koko ajan ohtaansa. Oliks täällä... No, otetaan tosta vähän vettä. No jaa, eipäs otetakaan edelleenkin. Mulla on asiat vähän huonommin. Saman tien rahat on loppu. Mikä tilanne? Ensimmäinen tullu. Mä tarttisin kyllä ihan ehdottomasti toisen tommosen. Programmeri. Riittääks mun? Ei kun niin, mä edelleenkään en murita rahat. No, nopeutetaan siellä tätä asiaa. Energialevelit tippuu koko ajan. 14 päivää aikaa vielä softwarekontrakti. Ei tästä nyt ei tuu yhtään mitään näköjään. Mä oon ihan kusessa. Täältä lähti ihan väärin tää homma. Ihan väärin tää homma liikkeelle, mutta ei se mitään. Kyllä me varmaan selvitään. Ei mitään tietoa. Toivon ainakin kovasti. Päästäisin talkua pidemmälle. Okei, nyt tulee tuo kolmas tommonen network-komponentti, mutta mulla on yksi päivä jäljellä. Ja nyt se menee sitten niinku kaatuu. Contract failed. Just näin. Joo. Kokeillaan uudestaan. Ei saatana. No, UI-komponentteja 2. Ja sit pitäis tehdä vielä noita. Ei tästä tuu yhtään mitään. En mä ikinä kerkeä saada näitä kaikkia valmiiksi. Mä vaan koko ajan menetän rahaa. Kohta on
kohtaan tota noin, toi konkurssi edessäkin näyttäisi kovasti siltä. Joo, nyt tulee tuo viimeinen komponentti stoppi ja sitten mitä database komponentti, eli ne on, otetaan tuolta videokomponentteja se kolme. Sitä audiokomponentteja pitäisi olla ja sitten sitä databasea, joo. 40 päivää aikaa, 39 päivää aikaa. Eihän tästä tullut yksinkertaisesti yhtään mitään. No niin, nyt tullaan sitten tilanteessa, jossa mä sanon ensimmäistäkään videokomponenttia tehtyä, kun tää lähti, tää flikka kattelee kynsiä, suki hiuksiaan, kyllä, kyllä on siinä mulla työntekijä. Ei, tää menee aivan päin tota, no niin, mettiä tää homma. Okei, tätä voi ottaa ilmeisesti breikiltä pois, eikö voinpas laittaa takaisin workiin, mutta tää vaan kaatuu tää homma, eihän tästä tuu nyt yhtään mitään. Missä se faktori sit niinku ite on? Mitähän mä sinne pääsen? No, se varmaan selvii sitten aika. Ajan kuluessa 35 tonnia tappioa, ja nyt meillä on saman verran velkaa, mitä meillä oli alun perin starttirahaa tähän koko hommaa. Meihän takaisin töihin sieltä. Näin. Workii. Noho, johan rupes. Contract and failed. Joo. Stoppia, kokeillaan uudestaan. Kamerakomponentteja. Niitä pitäisi tulla 7. Tähän työskentelee tosi nopeasti tällä hetkellä. Joo. Nyt on 3, 4. 5. Nyt tulee 6. Ihan justiinsa näin. Ja sitten vielä viimeinen 7. Stop. Ja sitten mediakomponentti, eli tuolta niitä, mitä 4 kappaletta. No tähän nyt riittäisi ehkä päivä, koska UI-komponentti on jo tehty. Mutta vain ehkä. Tuolla on muuten Go to Factory, nyt mä vasta tajusin. No, mutta ei ole Factory tällä hetkellä. Yllätys, yllätys. 100 päivää aikaa tehdä 3 mediakomponenttia ja optimization komponentteja 6. Toivottavasti no optimization komponentit on nopea tehdä, koska nämä mediakomponentit ei ole. Näissä menee suhteellisen kauan. Mutta se selviää sitten kohta kun saadaan ensin nämä 4 tehtyä. Mulla on 0 fania. Mitä hittoa? Eiks mulla ole yhtään fania? No, ei mitään. Eiköhän niitäkin tuolta sitten tupsahtele, kun päästään eteenpäin pelissä. Anyways, tähän vaikuttaa silleen ihan hauskalta tälleen alkuhomma, koska tää on vähän niinku se startup company. Ja startup company on piru hauska. Siinä on vaan se, että kun siinä ei oikein sinänsä pysty muuta tekemään kuin vuokraa uusia tiloja ja pystyy vähän nopeuttaa asiat. Mutta tässä on niinku factorit ja tässä on niinku muutakin ilmeisesti. Tähän kaikkea täältä löytyy, en tiedä. Tähän on vielä Early Access-peli tosiaan vasta kuin 25. päivä, eli eilen tullut. Niin, tähän voi muuttua vaikka kuinka paljon. Tää oli 16,70 €. Tää oli nyt tällä hetkellä alennuksessa. Ketä kiinnostaa tämän tyyppinen peli, niin ilman muuta, ei muuta kuin hankkimaan vaan kannattaa. Vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta kyllä. Tai mistä mä tiedän, mistä jengi tykkää. Mä dikkaan just näitä tämmösiä simulaatiopelejä kyllä. Ja nyt ei välttämättä muuten enää taaskaan noin päivät riitä, koska tää mun työntekijän energia hakkaa aika nollaa. No nyt se on yli puolet. Lojalti on enää puolet. Onks mä ylityöllistänyt tää? Mielenkiintoista. Ei se mitään. Ei muuta kuin takaisin vaan 70 tekee töitä. Elikkäs nyt sinne vaan. Joo, se tulee videokomponentti viimeinen. Stop. Ja sitten optimis, eli tuolta. Ei. Nää on aivan liian hitaita. Saanko mä just otettua lainaa? Mä voisin ehkä tarvita sitä. joo, ei näköjään. Just näin. Tässä ei voi ottaa sitten lainaa, tai sitten tarvii todennäköisesti jonkunnäköisen, olisiko se manageri tuski? En tiedä. Eihän tästä tuu mitään. Tämähän on tosi vaikeeta.
että homma näköjään. Se toi ensimmäinen Optimism komponentti tullut, nyt energiat laski, se oli 70, saatiin yksi Optimism komponentti tehtyä. Tulipas mielenkiintoinen video. No, ei se mitään. Aloittelijan virheitä, näitä sattuu. Game saved, kiitos vaan. Jaha, täällä on breikki nolla, eiku toi kunto nolla, eli se on ihan lopen kyllästynyt. No. Kattellaan kohta, kun tää on breikannut taas. Että tota noin, contraction failed. Niinpä tietenkin. Eipäs katotakaan. Joo, tuolta tuli seuraava. Kaikki tääkin vaatii ihan eri juttuja. Joo, nyt sulla on energiat 75, otetaan sit kun sä oot 80, niin tuolta töihin. Tuleeko nopeammin? No ei. En mä kerkeä varmaan saa tätäkään valmiiksi. No. Eipä toi mitään, ei sinänsä, että mulla on mikään kiire pois. Nyt olisi nyt ensimmäinen kontrakti kiva saada valmiiksi, saisi vähän rahaa, nyt on kuitenkin 75 tonnia jo tappio. Niin, tästä rupeaa olemaan vaikea nousta ylös, kun on näin paljon velkaa. Tai mun autotallisysteemi ei toimi, mutta ei se mitään. Jos tää nyt kaatuu tähän, niin sitten kun ensi jaksoon, niin katsotaan, mikä tää tilanne on. Jos tuntuu siltä, että mä enää haluan jatkaa, niin mä teen uuden saveen ja sitten niin otan suoraan kaksi programmeria. Sitten tässä on ehkä jotain järkeäkin. Ruvetaan saamaan noita kontrakteja läpi tuolta. Nyt tässä ei mitään toivoakaan velkaa, nyt taas on 10 tonni tuli sieltä lisää. Noin. Saadaan viimeinen toi Optimation komponentti. Fotokomponentit kuulostaa siltä, että ne ei ole kovin vaikeita, että ne tulisi vähän nopeammin. Samoin mediakomponentit tuli muistaakseni ihan ok. Mutta täällä on energia nyt laskee aika paljon, se on nyt 33. Eli 30 sulla on nyt. Ei. Nyt tulee kyllä niin pahasti tappio tästä ja kuonoa, että en varmaan enää selviä. Joo, kyllä mä odotan vaan seuraavaksi uuden save. Mut hei, Kromis kiittää, kuittaa, kiva kun olit mukana. Painahan peukkaa ylös, jos tämmöset pelit kiinnostaa. Otta kanavaa myös tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Ja me näemme toisemme taas seuraavassa videossa. Kromis kiittää, kuittaa ja se on moi moi.